Mä oon suunnitellut sellaista heiluria siihen, mutta mä en oo ihan varma toimiks se. Toinen vaihtoehto olisi tietysti käyttää hyrrää, mutta jos en senkaan varo, niin voi mennä epäkeskot kohdalta ja sit se koko laite pitää vielä korjattavaksi. Mä nyt suunnitellut kuitenkin, että on valmis. Katsotaan nyt sit mitä siitä tulee, että en sitä koskaan tiedä. Ehkä joku sen voi. Tuleeko patenttia vai ei? No, kaikki pitää katsoa ja aikanaan sit näkee, mitä tästä nyt sit tulee. Kyllä mä uskon, että tää tästä lähtee. Eikä mulla ole mitään vastaan, jos joku toinen tekee paremman tietysti, että kaikellahan se on sama oikeus. En mene mitään erityisasemaa on vaatinut. Se on ihan naurettava idea. Naurettava idea. En mä tuollaisia ainakaan kelailemaan. Siihen pohjaan, että tuossa asentaa jonkun moduuli. Ehkä mä viritän sen. No katsotaan, että mitä se käy. Se nyt sitten saattaa olla, että lisäkerroksia kyllä vaihtaa. Se pumppu, se pitää korjata. No nehän lopetti sen korjausliikkeenkin, että löyttiin joku uusi asiamirja. Niin se mennään siihen hoidettua. Vähän pelottaa. Pelottaa. Täytyy kattoo kuulokeliitolla siihen sitten, että sen tulee varmaan niinku stereona se, että ei monoplugia vahingossa aseta. Kyllä nyt sillä tarkka homma kuitenkin on. Ja mie kun jotain teen, niin mietän sen kunnalta ja jätän tekemättä. Ei sit mitään tule, jos kaikki vetää vituiksi aina. Käytän sondi. Mulla on install puku. Ja sorvo. Mulla on sorvo. Mä ajattelin, että siinä voisi pitää jossain tämmöistä kahvikauan ja ollaan virkistävä hetki kuitenkin töitä lomassa. Sitä on vähän outoa, että sama sit kun pääsee pöyskotiin. Ai kun nukuttaa ja kiva laittaa sauna päällä ja kaikki tällaiset pienet hyvät vaan. Ai että. Jos laittais siihen se hyrreen heiluri. Sittenhän siihen voisi liittää kaksi tyyppiä kiinni siihen. Pitää vaan kummallekin jostain install-puku. Ne puhut niin helvetin kalliin nykyään, että kellä nyt niitäkin varausta, mutta täytyy vissiin paperista liittaa itselleen. Ajan takia lasin maitoa. Täytyy katsoa, onko kaapis turvaa. Jep, näin liekään.